No niin, siinä meikäläisen action-kamerat latautuu. Siinä on Sportti, Denveri ja siinä on toi sitten Denveri latautuu ja sitten GoPro Hero 3 latautuu. Siinä latautuu siinä. Ja meikäläisellä on täällä. Otin niskasta itteni kiinni. Ja täällä tiski, tiski, näyttääkö siistiltä? Ton kun sais vielä tosta pommin, ton pommin pois, niin no lähtee kyllä tosta kaikki osa pois. Ja, niin täällä on tiski ja mä tiskaan täällä. Kohta mä tiskaan täällä ja siitä se lähtee. Tiski pois! Jee, 5/5, 5/5. Tosa tempasin lääkkeen naamarin, kello on sen verran kun näette, niin kello on vähän yli 8, niin se on iltalääkkeen aikaa. Täällä meikäläinen tiskailee ja siitä lähdetään. Ja teen muuta kuin tiskailemisiin, näkemisiin, uusiin videoihin, uusiin kujeisiin, näihin kuviin ja tunnelmiin.